Porsaita äidin oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin oomme kaikki, kaikki. Sinä ja hämä, sinä ja hämä. Kyllä se vaan irtoaa ääni tosta meidän porukastakin. Tiedätkö mitä, niillä on pikkujoulu tänä iltana myöskin. Kontiolahden yrittäjä, tervetuloa. Ja täällä on vielä hieno Höytiäinen, joka on Suomen kirkkaan järvikuolema, niinhän tämä puheenjohtaja sanoi, niin Karille Ystävällisyydelle ja Kaitsulle Pihla ja Tie, itse taiteilija, on tämän kirjan toimittanut meille, ja kuulemma emme saa jättää museoon, tämä tulee henkilökohtaisesti omaan käyttöön, jonka voimme lukea sitten. Tuliko se nyt oikein kaikki, mitä sovittiin? Kiitoksia, tervetuloa sieltä, meillä on tuo vielä. Näin. Pikkujoulua vietellään suomalaisissa firmoissa. Minkälaiset olivat viimevuotiset pikkujoulut? No, ne oli aika hyvät railakkaat kyllä. Joo, hyvät muistat sentään. Kyllä, kaikki pitää niistä tilanteista muistaa. Kotkalaisia. Kotkan poikki. Tervetuloa ilman siipiä. Kiitoksia. Näin. Siivet on mukana. Siivet on mukana, kyllä. Joo. Oliko meripäivillä viime kesänä? Olin käymässä siellä. Joo, se on melkoista hulinaa. Se on Suomen suurin kesätapahtuma tällä hetkellä. No, on suurin ja kaunein. Kyllä, meidän kaunissa Kotkassa muutenkin. Selvä. Tervetuloa tänne. Kiitos. Hienoa. Kotikaupungin miehiä. Näin on. Morjesta. Morjes. Mistä päin? Nokialta. Nokian miehiä. Kyllä. No niin, minkälaiset oli viime vuotta pikkujoulut? Ei muistella niitä. Eikö? Ei. Mitä mieltä sä oot tämmöistä systeemistä, että kun firmat järjestää tämmöisiä pikkujouluja? Onko se hyvä vai huono asia? Erittäin hyvä asia. Niin. Pidetään henkilökunnasta huolta ja henkilökunnan on kiva, niin firmakin voi hyvin, eikö se näin ole? Näin on. Joo. Tervetuloa. Kiitos. Morjesta A. Mites? Oliko pikkujoulut viime vuonna minkälaiset? No, riehakkaat niin kuin tavallisesti. Niin kuin tavallisesti? Joo. Mistäs päin läksit tänne meillä kylään? Vantaan puolelta. Vantaan puolelta miehiä? Joo, kyllä. Mitäs ajattelit tänä iltana tehdä nauhoituksen jälkeen? Ootko miettinyt vielä? Pitäisikö lähteä juhlimaan kylille? No, olisi kyllä aikomus mennä opiskelemaan vielä. Aha, selvä. Että sä opiskelet lauantai-iltasi vielä 11 jälkeen. Pidetään peukkuja. Hei hei. Hei hei. Muistatko vielä, minkälainen mekko sulla oli viime vuonna firman pikkujouluissa? Itse asiassa muistan kyllä. Sanoppa suoraan, minkälainen oli? No, olipahan ihan tulipunainen mekko ja oli pitkä. Oho, wow. Mm-hmm. Nyt se on kans tuon ihana. Asu, sit sun kaverilla tuolla on kukkia kädessä. Mitä se nyt tarkoittaa? No, se selviää ihan hetken selvä päästä, mutta ennen sitä haluan ojentaa. Meillä on tämmönen erittäin vireä sinkkuklubi. Mikä? Ja sinkkuklubi, eli tämmösiä sinkkuja, joista joka toinen on nykyään naimisissa ja perheellinen. Mutta klubimme ei hajoa ja meillä on vähän kiireisiä naisia, joten oli pakko nyt leipoa vaan yksi ainut korvapuusti, eli te joudutte nyt sitten jakamaan tämän Kaitsun kanssa keskenänne. Mekin ollaan Kaitsukassa sinkkuklubin jäseniä. Tää menee hienosti. Voi Kaitsu, jäi jälleen ilman korvapuustia. Laita se tuohon odottamaan. Ei nyt asiaan, ole hyvä. Elikkä, arvoisat herrat A, B ja C, erinomaista iltaa teille jokaiselle. Ja nyt se alkaa. Niin. Heillä on ennetään ruusu, toivon mukaan. Aha, ai täällä alkoi seremoniat. No niin, siellä tuli herralle ruusut ja sitten? Eli ensimmäinen kysymys. No herra A, mikä oli ensimmäinen ajatus, joka tuli mieleesi, kun sait ruusun? Onpa kaunis kukkanen. Mitä tuli mieleen B? Romantiikkaa. Semmonen tuli mieleen? Kyllä. Täs se. Kysyjän kaunis ääni. Mitä? Kysyjän kaunis ääni. Sitä kukas tuli mieleen? Kyllä. Ahaa. Noin. Kuten huomasit äskeisestä, sinkkuklubimme koostuu tällaisista ihanista naisista, jotka ojentelevat ruusuja sinne tänne. Kuinka monta heistä olisit valmis kustantamaan yhteiselle napakymppimatkallemme? Mitä sanoo B? Yksi vain. Oi, oi, oi. Mitäs C? Kyllä se luku ykkönen pitää paikkansa edelleen. Ja mitäs A? No, yksi riittää kyllä. Hienoa paljon.
yksimielistä porukkaa. Yksimielistä porukkaa, joo. Kerro yksi hulluin toteutettu asia elämässäsi. Hyvä kysymys. Mitä tähän sanoo C? Jaa, olipas vaikea kysymys, mutta hulluin tällä hetkellä tuntuu tulla tänne näpäkymppiin, kun vähän jännittää. Seikkailu joukossa vai mitä? Anteeksi, mitä? Seikkailu joukossa vai mitä? Joo, tää on ihan, joo. Ihanaa, kun tähän vaan tottuu hetkisen päästä. Joo, ei tää kauan kestä, puoli tuntia nyt. Mitä saa? No, kyllä, tää napakymppi nyt mieleen aina tulee. Että. Se on railakkaat pikkujoulut. Mitäs B? No herrat antoi kyllä saman vastauksen kuin mitä minäkin olisin antanut. Äläkä nyt viitti, kun isot miehet. Kuka ei uskalta sanoa ääneen sitä, mitä ajatteli. Niin näköjään. Eikä hylättyämme ystävättärini tästä yhteisestä matkastamme, päättivät kostaa pettymyksensä vaihtamalla matkalaukkumme kahteen suksipariin ja olemme napakymppimatkalla Saharan autiomaassa. Mitä teemme? A-vaihtoehto. Hiomme kivistä rullat suksien alle ja pidämme kunnon treeniloman. B. Katkomme sukset palasiksi ja teemme paloista nuotion romanttista yötämme varten. C. Alamme sirotella tulikiven katkuisia sanoja paperille lähettääksemme kirjeen ystävillini. D. Mikä on sinun ideasi? Eli minkä näistä valitset? Mitä sanoo B? No se on se B ehdottomasti. Mitä sä nyt tarkoitat sillä? Kyllä meillä romanttinen ilta täytyy silti viettää. Joo, selvä. Elikkä sä teet puita niistä heti ja... Ilman muuta. Mitäs no. Muuta käyttöä niille olisi? No. Suksitaan kuuseen, vai miten ne sen... Mitäs C? A. Vaihtoehto A. Sä laittasit mitä? Kivistä rullat suksien alle ja lähtisitte kuntolomalle, niinkö? Joo, sieltä täytyy kuntoon samalla vähän nostattaa, kun kerran autio Saharaa pääsis käymään. Joo, no siinä saa kyllä hiihellä pitkään. Mm. Mitäs A? No, taitaa C:n puolelle kaatua. Mikäs se kaatuu nyt C:hen? Haluat sirutella tulikiven katkuisia. Niin, sä haukkusit heti semmän pilailijan. Joo, joo, selvä. Tulee aika pahoja katseita yleisöstä. Ei Sitten yksi todellinen probleemi, eli kadotin ulkovaraston avaimet ja piha on kolaamatta lumesta. Keksitkö minulle jonkin ratkaisun tähän? Mitä sanoo A? No, ei kai auta kun tallata sitten kinttu polkulumeen. Siinä ei kauan noppa poika. Mitäs B? Mennään meille ja odotetaan, että lumi sulaa. Nähdään rakkaani toukokuussa. Mitäs C? No kyllä ne lumet on siihen sulana, kun me sun kanssa matkalta tullaan. Selvä. Ja vielä illan viimeinen tärkeä, koska se on yksi ruudukko jäljellä. Katoon, sulla on viimeiset kolme ruutua tyhjänä vielä. Yllättäen saat tietää minulla olevan syntymäpäivät matkalla ollessamme. Miten reagoit? Mitä sanoo tähän A? Lähdetään vaikka A:sta. No. Riennä ilmeisesti lahjaa ostamaan ja onnittelen kovasti. Minkäs tyyppistä lahjaa olet ajatellut näin yhtäkkiä kuulet, että tytöllä onkin syntymäpäivät? No, jos ei muuta, niin jotain kukkasta. Selvä. Mitäs B? Pääset tekemään jotain semmoista, mitä et ole koskaan ennen tehnyt. Esimerkiksi? No, liiton varjolla vaikka liitelyä. Näkemistä. Hyvää matkaa. Joo, synttärit, hyvää matkaa. D. Ei muuta kuin hurjat pailut pystyy vaan. Yllätysjuhlia siitä heti vaan pistetään. Siinä ei paljon ihmetellä. Ei. Tiedätkö mitä, nyt sä et enää kysymään yhtään mitään. Mä katsoin, sulla on kaumalan hienoja kysymyksiä, vaikka kuinka paljon, mutta... Nyt ei, hei herrat, vaihdetaan paikkaa ja katsotaan, mitä mieltä on Höytiäisen sakki tästä. No,
Kuka lähtee kanssasi pikkuretkin? Helppo juttu, otan kaikki mukaan ja lähden kolmelle matkalle. Sopiiko? Ei. Eikö? Sitten se on ehdottomasti herra B. Herra B. Minä hakemaan herra B. Ajattelen, no nyt. Ja voin antaa pienen vinkin. Herra B:llä on ruusu. Lisäkysymys, minkä värinen? Hän on siinä. Aivan oikein. Tervetuloa. Näin. No. Näin se vaan. Pikku jouluilta ja sä lähdet tämän jälkeen opiskelemaan. Ja sä olisit käynyt tätä ennen matkalla, nimittäin oi. Korra ja vastaavat tiedot Epsania. En lausu enempää, etteivät taas hauku. Niin. Mitäs sulla oli siellä? Katsotaan. Mitäs meidän kotkamiehellä olisi ollut? Sirkka! Siellä meni tuo levitunturi, Sirkka. Terveisiä Sirkkaa. Oi, Florida ja USA! Voittajapari pääsee viikon unelmalomalle Yhdysvaltojen eteläkärkeen nauttimaan Floridan ihmeistä, auringonpaisteesta ja mahtavista nähtävyyksistä. Voi että, ajatelkaa mikä pikkujoulumatka teillä. Kyllä. Ei muuta kuin hyvää matkaa ja pitäkää huolta toisistanne, niin me tullaan ihan kohta takaisin, pienetään pieni tauko tässä kätellään.